Moikka, mä oon Roosa ja mä oon Arinan tämän kesän yksi kesätubettaja. Ja mä oon tänään lähdössä Valkean valseihin ja yöttämään yöhön ja just sä pääsit tänään seuraamaan mun iltaa. Kyllähän tää on tapahtuma, mikä on vailla vertaansa ensimmäinen laatuaan ja mun mielestä tää meni aika hienosti, että oli porukkaa, oli ylhäällä, keskellä, varmaan olisi ollut alapuolellakin, jos olisi ollut tiloja siellä. Porukka meni niin kuin perinteisen tanssimusiikin mukana, uudemman musiikin mukana, oli hieno tapahtuma, aivan älyttömän hieno. Mä nautin täysillä. On kesäksi luvassa paljon keikkoja? Itse asiassa kyllä joo, tänä kesänä mennään lujaa, että tässä niin kuin tännekin tuli suoraan toiselta keikalta, mikä oli tuossa Tahkolla. Ja sitä ennen olin risteilemässä 3 päivää Riiassa. Ja nyt sitten on festivaaleja tulossa, tangomarkkinat tietenkin tulee. Ja sitten on Tammerfestia on, ja sitten on yksityistilaisuuksia jopa Kultarannassa. Ei Pressan rannassa, mutta siellä toisessa. Niin siellä on hääkeikkaa, yksityiskeikkaa, luppakeikkaa. Täällä Oulussa myös Helmessä tehdään tällaista erilaista keikkaa, eli karaokekeikkaa. Kyllä mulla niinku töitä on ihan koko kesä täynnä. Nyt on aivan huippuilta Valkeassa ohi. Me kävin muun muassa kattoon tangokuningasta. Sitten me käytiin kattoon tällaisia ilmatangokilpailuja. Ja sen jälkeen vielä käytiin vähän shoppaileen, koska oli tää yötön yö ja oli tosi monia tarjouksia eri kaupoissa. Mutta tässä oli mun ilta. Mä lähden nyt kotiin. Kiitos kaikille, kun katsoitte tän videon. Me nähdään seuraavissa Arinan videoissa. Moikka!